Tehdään nyt taas yksi video. Yksi video lisää tästä motohommasta. Sattui nyt taas kohdilleen, vaikka ainoa hitissy, että kerran vuotta ja tulee hyvä leivikko, mutta ihan kohtalainen lepikko tuli taas. Ainoa, niin vaan tääkin loppuu, et pieni, kauhean pieni palanen, mutta kuitenkin. Joo, tuli kauhean napiseminen tosta viime videosta, kun mä niitä mehmetteisiin vähän, tai en mä nyt mehmettei pilkannu mitä mä nyt mahdollisin sanoa, mutta joku siitä ne oli pahoittanut mielessä ja tehnyt jonkun ilmianno siitä videosta. Kyllä saa kelin herkkä hipiäistä sakkiin. Se on varmaan näet tätä porukkaa, ketä nyt partasuita tän haluaa. Mut ilmi anna nyt sit tääkin video saman tien. Kuitenkin niistä nyt halventavasti puhuin. Antaa mennä. Joo. Talvi pitäis olla. Ja lunta. Ei näy. En tiedä koska mahtaa pakkaskelit tulla. Tää talvi alkaa olemaan pikkuhiljaa taputeltu tätä tahtia. Ei tarvii paljon talvileinikoita hakata. Huonolta nyt näyttää taas siinäkin suhteessa. Et kauheesti nyt koetellaan tätä alaa vähän joka suuntaista. Nyt olisi kyllä kiintiöitä, mitä saisi tehdä, mutta ei ole paikkoja. Ja sitten jos pystyy hakkaamaan, niin sitten ei puuauto pysty taas ajamaan. Ja sellaista ihanuutta täällä sitten taas. Se on liian pieni. Melkein kuin omasta puhuis. Saa nähdä jo, että jos tuo oli se syöpakkasiin, niin auttaisi niin pirusti asiaa, että noi pysyis heti tuo. Noi tiet pysyis heti kun se yöllä pysyis pakkasen. Se auttaisi kyllä puuautoja paljon. Mut toivota.
tuossa kun mä olin se kuukauden päällä raivaamassa, niin kyllä siinä sanotaan, että suurin osa ajasta kun täällä metikössä on ollut, niin tullut katteltua vaan niitä raivaajia niin kuin täältä lasi läpi, niin kyllä pakko on hattuun nostaa, että kyllä itsellä oli kyllä siinä joka päivä melkein vettä tuli alas, niin toi ei se kyllä mitään paskahäviä touhua vesisateelta ja sitten tuo puuterilunta kun tulee, niin ei. Kyllä se aika varsinkin nyt tämä kuntoisella harrastan oikeastaan juuri yhtään mitään tässä moniin vuosiin. Sanotaan, että se kolme ja puoli tankillista itse ehdee raivaa, tai no oikeastaan se kolme tankillista oli se, minkä mä päivässä sain raivattua, että sen jälkeen alkoi olla jo niin saatana pimeäkin, että toi mitä en nähnytkään olisi tarvinnut kaiken maailman ottalampun päässä. Ei se nyt kyllä niin hienoa touhua ollut tuo vesisateelle, että mä siihen olisin ryhtynyt. Mut hatun nostot niille, ketä sitä ihan ammatiksessa tekee. Todennäköisesti itsestä ei olisi kyllä jokapäiväisesti sitä tekemään. Tollaisen nyt menee, että sä teet sitä tyyliin kuukauden, vaikka sä olis tehnyt toisenkin kuukauden vielä, ei se nyt siinä sit enää olis missään tuntunut, mutta se vesisade kyllä alko niin paljon jurppimaan. Kyllä meni ihan hetkeksi aikaa taas raivaus. Suurin raivaus into. Semmän voi. Sitten oli itsellä oli sit vielä sitä puuterilunta, kun tuli alas, niin toi jääty raivaussahan kaasuvaijeri jääty koko ajan kiinni. Siinä meni niinku kaksi päivää niin päin helvettiin, kun vaan voi vähänkin mennä. Mut tulipa sitäkin nyt taas sit vähän aikaa tehty. Se olisi kyllä ihan kivaa hommaa, jos sitä saisi tehdä semmoisessa muutama asteen pakkasessa. Seuraava, sit kun saa tämä tehtyä, niin sit olisi harvennus olisi muutama hehtaari, ja sen jälkeen sitten taas uudesta leimikosta oikeastaan olekaan tietoa. Kyllä tää nyt aika lailla kädestä suuhun nyt taas mennään.
toivotaan nyt, että tästä vuodesta tulisi vähän semmoinen selkeämpi kuin tuosta viime vuodesta. Se viime vuosi loppui nyt, se nyt meni kyllä niin päin helvettiin joka suhteen. Siitä ei paljon jäänyt jälkipolville kerrottavaa. Ainakin lyhkäseipä, tuossa on tarvinnut tulla juurekin. Siellä jossain joku latko pitäisi olla. Katsotaan mihin tää vuosi menee nyt tosta ilmastohömpötyksessä. Tuleeko, laittaako Greta haisemaan vielä enemmän. Kuinka paljon se tää nyrkkii siellä oikein pöytää takoa. Maailma pelastuisi. Letit hulmue mennä meuhtoon. Huutelis nyt vaan netissä, niin säästyis maailma, niin siinäkin saatikka siellä mennä. Tai niin on, sehän tietysti menee melkein soutupaatil pitkin Atlanttiin, mutta ei vittu, ja ketju meni paskaista. Tekis mieli nopeasti vaihtaa ketju tuossa tietyllä tavalla, mutta siinä joku ottaa onkeensa, jos mä sen nyt siinä vaihda sillä lailla. Ei vittu, siitä tulee vielä. Vaihdetaan sen nyt tossa nopeesti ulkoa. En käyttänyt rappusia. Siitäkin nyt varmaan joku kommentoi. Vaarallista touhua.
moni mettoomistaja kysynyt, että kuinka monta ketjua menee päivässä. Se on kans vähän semmonen, että välillä pääset tuo. Saattaa mennä yhdellä ketjulla ja jonain päivän menee vaikka kuin helvetisti. Se vähän riippuu. Nämä työturvallisuusasiat tuntuu kyllä olevan tapetilla tänä päivänä, et ei... Ai niin juu helvetti, mulla ei ollut äsken kypärää päässä, se unohtukin laittaa. Sen jo on kuitenkin maailma tärkein ja turvallisin asia, kun sen saatana muovikipo lyöt päähän, niin kyllä sillä säilyy kyllä sit henki, kun tästä tulee nyt käpy tippuu päähän. Mut maailma kehittyy. Ja tarvii sitä nyt tietysti käyttää jo tehtaissakin. Tai tarvinnut käyttää jo varmaan monet vuodet. Täällä sitä nyt ei oikeastaan nykettää sillä. Tai no, totta kai johan me sitä aina käytetään. Nyt vaan sattuu unohtumaan. Vie tohon ketjuasiat, siihen nyt tietysti vaikuttaa niin paljon maastot, että millaista pusikkoa sit, onko raivattu ja onko millaista kivipohta se maa-aine sit on, että jos siellä on paljon semmoista kiveä tuo juurakosta. Kyllä sitä äkkiä menee monta ketjua, jos lyhyttä kantoa tietysti koittaa tehdä. Paljon noit latvoin tuntuu menevä poikki. Se olis niinku viimeinen. Jes, jatketaan harjoituksia.